Terve. Se on huhtikuun puoliväli ylitetty ja kohta varmaan lähtee ensimmäiset kylvökoneet sitten jo liikkeelle tuonne kevätkylvöjen suuntaan tässä muutaman viikon sisällä. Tällä kertaa syngentätolkissa niin otetaan aiheeksi toi peitatun kylvösiemenen juoksevuus ja katsotaan vähän, että mitä siinä löytyy taustalla ja sitten myöskin, että mitä meillä olisi niin ehdottaa, että miten sitä juoksevuutta voidaan parantaa. Ja tämä aihe itsessään on ehkä hiukan hankala, koska tietysti se on, että on hyvin paljon liittyy myös siihen, että minkälaista se siemen tavara, mitä siellä on, että on hyvin paljon vuoteen liittyvää. Että yleisesti tuntuu, että välillä on vuosia, että ei ole niin kuin minkäänlaista tai hyvin vähän näitä ongelmia. Välillä on sitten taas, että tulee enemmän yhteydenottoja huonosta juoksevuudesta. Ja sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että sieltä kylvökoneesta ei vaan saada enää tarpeeksi menemään sitä siementavaraa tai riittävän monta kiloa hehtaarille, vaikka säädöt olisi ihan tapissa, johtuen siitä, että joku siellä nyt tekee sen, että se ei juokse riittävän hyvin se siemen. Ja totta kai yksi tähän varmaan on, niin kuin, että voidaan sanoa, että kaura on se yleisin, johtuen ihan siitä siemenen muodosta. Ja sitten jos tähän yhdistetään vielä se, että edellinen vuosi, mistä se siemen on otettu, että se on ollut semmoinen vuosi, että siellä on alhainen 1000 jyvän paino ja sitten ehkä lajike, missä on kuitenkin suuri jyvä, niin se tekee siitä vähän hankalaa. Toinen juttu, mikä on tietysti niin peittaus itsessään, se vaikuttaa aina siihen siemenen juoksevuuteen. Ja toinen on se, että nykyään vielä viljalla erityisesti, jos halutaan lisätä siihen peittaukseen jotain hivenravinteita, niin silloin se vaikutus varmasti on vielä suurempi, mitä sitten pelkästään peittausaineen kanssa yksinään. Ja peittausaineen totta kai täytyy muistaa, että tämä toimii niin kuin molempiin suuntiin, että jos me otetaan vaikka esimerkiksi öljykasvien siemenet tai sokerijuurikas, niin niissähän tällä peittauksella pystytään tekemään siitä siemenestä entistä juoksevampaa, että sokerijuurikkaassa saadaan se siemen pillerröityy sinne sisälle, siitä tulee täysin pyöreä, totta kai on parempi juoksevuus, ja sitten taas öljykasveissa voidaan erilaisilla pinnotteilla niin ehkä poistaa sieltä vähän tämmöistä staattista sähköisyyttä ja sitä, että se ei sitten jää kiinni se pieni kevyt siemen sinne. Viljoilla vastaavasti näillä nykyisillä peittausaineilla niin tuntuu, että se menee niin kuin toiseen suuntaan, että se on ehkä siemen muuttuu vähän tahmeemmaksi, mitä se on, niin kuin, mitä se on tietysti ilman peittausta tai verrattuna mitä se on ollut aikaisemmilla peittausaineilla. Että tästä kuulee myös paljon se, että ennen vanhemmilla aineilla se on juoksut paljon paremmin mitä näillä uusilla. Ja mikä tässä sitten on taustalla, niin on ihan siitä, että meillä kun uusia aineita kehitetään, niin siellä yksi laatuparametri, mitä me seurataan ja tavoite on se, että siitä ei saa irrota siitä siemenestä sitä peittausainetta. Erityisesti jos käytetään ilma-avusteisia kylvökoneita, mitä varmaan ehkä Euroopassa, Keski-Euroopassa on vielä enemmän käytössä, mitä täällä Suomessa, niin se, että ne on hyvin tiukat ne tavoitteet, mitkä siinä on, nyt puhutaan, että 100 kiloa kohden, niin sieltä saisi irrota 2 grammaa sitä peittausainepölyä tai sen alle, ja mitä vähemmän, niin sitä parempi totta kai. Ja tästä ehkä johtuu se, että silloin se pinta tulee paljon semmoiseksi tahmeemmanlaiseksi, mitä sitten niin kuin vanhoissa aineissa on ollut, ja totta kai sitten tämä luo sitten omia haasteita tähän niin kuin Suomessa, varsinkin kun me käytetään vielä ehkä paljon suurempaa kylvömäärää sitten 4 hehtaaria kohden, mitä tuolla niin kuin Euroopassa. Ja tämäkin on siitä kanssa, että kuten aikaisemmin mä sanoin, niin tämä ei ole niin kuin joka vuosi, ja sitten myöskin se, että se tuntuu, että se vähän vaihtelee kylvökoneen merkeittäin, ja tässäkään niin en ota mitään kantaa, että mikä kylvökone siellä olisi ehkä niin kuin parempi kuin toinen, ja tämäkin tuntuu, että tämä vähän niin kuin yksi vuosi on nyt yksi merkki, saa enemmän näitä palautetta, ja seuraavana vuonna voi olla sitten toinen, ja välillä on taas semmoisia vuosia, että ei tule yhtään palautteita. Ja ehkä nyrkkisääntönä voi sanoa sen, että yleisesti tuntuu, että se on ehkä vanhemmissa koneissa tulee enemmän palautetta tästä huonosta juoksevuudesta kuin uudemmissa. No, mitä me voidaan tehdä sitten siihen parannettavaksi, että kuitenkin vaikka me peitataan se siemen, niin että se juoksisi paremmin. Yksi on tietysti se, että käytetään vettä siellä mukana. Se auttaa siihen vähän siihen juoksevuuteen. Tulee vähän laimeempaa sitten peittausaineesta. Tietysti se levittyy myös samalla sinne pintaan paremmin tuossa. Mutta toinen asia, mikä meillä olisi nyt esitellä ihan tänne markkinoille, ja on tuolta eri maatalouskauppojen kautta varmaan tai tulossa myyntiin, että hankkia ja Bernerin kautta, mistä esimerkiksi synkentäpeittausaineita voi ostaa, niin löytyy tämmöinen aine kuin grafiittijauhe, mitä käytetään tuolla. Ja otetaan tästä ihan muutama dia läpi, että mikä tämä nyt on ja mitä se tarkoittaa. Tosta. Ja se, että kun me lähdettiin etsimään syngentässä näitä keinoja, että millä tavalla me voitaisiin niin kuin saada parantaa sitä juoksevuutta sitten, ja varsinkin niissä tapauksissa, koska tämähän on, että tämä ongelma ei ole kaikilla, vaan voitaisiin täsmentää se sitten tietylle joukolle, että kenellä sitten on sattunut syystä tai toisesta tulee vastaan tämmöistä, niin me itse asiassa päädyttiin ihan tuolta
saatiin meidän Syngentan sisällä niin Kanadan suunnalta sitten loppujen lopuksi niin kuin apua tähän hommaan. Että heillä on ollut siellä käytössä tämmöistä grafiittijauhetta, mikä lisätään sinne kylpokoneeseen täytön yhteydessä. Ja tämä grafiitti itsessään, niin se sitoo sieltä kosteutta ja tietysti se vähentää kitkaa siitä pinnoilta, mikä parantaa sitä juoksevuutta. Ja tämä on heillä niin kuin ihan yleisesti käytössä ja sitä jopa niin kuin eräät kylpokoneiden valmistajat niin suosittelee myöskin käyttämään sen, että se toimii samalla siellä kylpokoneessa voiteluaineena. Ja grafiitti itsessään, niin tämähän on niin kuin hiilen ilmenismuoto, luonnonmateriaali, hyvin yleinen ja kun se tulee tuommoisen jauheena sinne, niin se kyllä tekee sen hyvin liukkaaksi ja luistavaksi sen pinnan, mihin se ottaa kiinni sitten, että on se siemen tai sitten kylpokoneen reuna. Ja se, että jos mä näytin tuossa tuon purkin, niin sitä esimerkiksi pystyy hankkimaan tuommoisessa 5 litran purkissa tuossa, mikä on sitä jauhetta täynnä, niin sitä käyttämällä. Ja sitten kun se on tuossa jauhemaisessa muodossa, niin muistakaa siinä noin samat suojausasiat kuin mitä muutenkin sitten peitetun siemenen käytettäessä, kun siinä täytetään kylpokonetta, että on hengityssuojaan ja suojalasit ja hanskat tuohon, että se on aika helposti pölyävää ainetta. No, miten tästä käytetään tätä grafiittijauhetta, niin sitä riittää semmoinen 500 grammaa 1 tonnia kohden siementä. Tuo on aika kevyyttä tavaraa, niin toi, ehkä se on noin 1 litra, mikä painaa sen 500 grammaa, mikä sinne tulee tuohon. Ja sitten se sama toi, niin tärkeämpää siinä on ehkä se, että laitetaan se ensimmäinen annos sinne kylpokoneen pohjalle, laitetaan sieltä ne siemensäiliön reunat, hyvin peitetään tasaisesti sillä, ja sen jälkeen aina kun täytetään sitä kylpokonetta, niin voidaan laittaa sinne joukkoon sitten sitä grafiittia yhden kertaa, ja se ei ehkä ole niin, mitä me ollaan tätä testattu Suomessa aikaisemmin, niin se ei ole ollut ihan kauhean tarkkaa se tasaisuus siinä, että pääsee kyllä, että kunhan ne reunat saadaan hyvin hoidettua sieltä, ja sen jälkeen joukkoon aina muutaman kerran. Ja tässä on sitten vielä muutama kuva siinä esimerkkinä just viime vuodelta, mitä ollaan saatu, ja tämän avulla saatiin kyllä, että se, että jos siellä oli ollut aikaisemmin ongelmia niin kuin juoksevuuden kanssa, niin tämä auttoi sitten just sen verran, että sitten saatiin, sinne jäi jopa säätövaraa hiukan vielä, että ei tarvinnut ajaa ihan luukut auki, niin saatiin menemään se haluttu annos, ja toinen, mistä sanottiin, niin sitten ainakin tuo kylpokoneen tyhjentäminen helpottui myös paljon siinä. Eli täällä näissä kuvissa näkyy vasemmalla puolella just se, että ensin alkuun niin levitellään tasaisesti sinne säiliön pohjalle, saadaan siinä sitä juoksevuutta, että se ei holvaa kiinni siihen. Sen jälkeen, kun täytetään siementä, niin sinne ripottelee joukkoa tasaisin välein, aina vaikka ennen kuin lähtee täyttämään ja sitten siinä mukana kerran. Ja sitten tietysti välillä on tarkistelee sieltä, että siellä vielä löytyy sitten noissa reunoissa ja lisää sen mukaan. Noin, eli siinä nopeasti tuosta, millä tavalla yksi keino, että saadaan parannettua sitä juoksevuutta tuolta, ja jos tästä herää enemmän kysymyksiä, niin voi ottaa tietysti yhteyttä siihen omaan myyjään siellä lähimmässä maatalouskaupassa ja kysyä häneltä enemmän, tai sitten tietysti meille Syngentan suuntaan suoraan voi soittaa joko mulle tai sitten Markkulan Artolle ja kysellä, että mistä ainetta saa ja miten sitä kannattaa käyttää. Ei, tällaista tällä kertaa, että kiitos ja palataan seuraavan aiheen kanssa sitten uudestaan.